Teppo PvP, että me kuvataan Mainon kanssa taas. PvP Realmiin häkit päällä. Eli no. Ei Mainon ole kyllä häkit päällä, mutta mulla on häkit päällä aina joka askeessa. Tota, joo. Mä nyt jatkan tästä. Eli mä menin spawnille ja mulla annettiin kamaa. Tossa on nää tyypit antoi toi Pessi antoi viisairan blokkia ja tää Finn player antoi Ironfallit ja Iron Mieka. Sitten mä muistin, että mulla oli Interest, siis sieniä ja mus tää, mikä tää on tää ihmeen sienilehmä. Me saadaan teppo lopulta ruoka. Aika munkki hedu. Niin. Niin kiitos niille. Mekin päästään vähän paremmin alkuun, niin mä laitan tonne 5 Iron blokki. Ja sitten noin on ne kamat, mitä mä oon nukkuun mukaudissa osa vitonen. Noniin, ei vittu, miten me päästään nyt tonne saatana kaivokseen? Ei kato, täällä on kato valmis kannabis. Minkä mä laittaisin sen? Voit laittaa sen tähän. Noniin Jonne, sano et minne päin me nyt lähetään. Voidaan katsota, pitäisikö mennä katsotaan kautta RTP ja sit sieltä lähtien vai ainakin? Tähän tollanen. Plus tuonne Esportiin, kannattaa olla varmaa. Maano. No. Mulla olisi tuonne Esportiin, että kannattaa kuule varoa perkele. Nyt taako pelottaa. Nyt on muuten huono kohta tässä, tässä ei mene yhtä kertaa, niin tossa menee vähän muutaman luola, tossa on kunnon luolaverkosto. No niin, hyvä, tosta noin alas. Tässä kato se lähtee joita. Tästä nyt meni, oliko se näin päin ja ei kun just väärinpäin. Häkkeriservus on aika hyvin disabloitu kuule nää häkit. Ei kun nyt tää craftaaminen ei oikein luonnistu. Noin päin. Joo. Tuli kuule turpakeikka. Etsillään. Noin. No niin, meillä on loputa ruoka. Miten niin? Saadaan tuota PvP-soppaa. Mistä? Mitä sä craftasit? Sienilehmä. Kerropa mulle, miten helvetissä sä sen teet. Kitistä. Ois heti sanonut ennen, ei ois tarvinnut mitään ruokaa hakea. No en mä muistanut. Tää on tähän näin tortsi. Mimmi lehmä, kello on sit mennä 3:12. Se on vasta vähän. Niin onkin. No nyt me saadaan oput, mutta mä teen vaan noita kulhoja lisää. No teepä niin. Tein tonne chestin ja... Ei perkele, onks nää luollat nussit, ei ollut kato tällä rauta. Ahaa. Maano, onks sä häkkeri? Maano häkkeri. No. Että ootko sinä häkkeri? Maano häkkeri tää. Se voittaa kaikki muut. Saa vanukkaasta. Paskempaan, kun paskata vaan nukkaan sen. Monta iskua tässä on? Tässä on enää 200 iskua jäljellä. On niin hyvä Maano. Laitan. Hyvä Maano. Täällä on nyt paljon ruokaa. Mä pääsin kesätöihin. Nyt mä sain rahaa, jotta voin ostaa toisen Razer Seherenin. Liksu. Mitä vittua? Liksu. Mitä vittua? Isäs. Turpa kiittää paikannan sut ja poltan sun koneen. Aser on niin paska, et se ei edes pala. Liksu. Mitä vittua? Joo, nyt meillä on hyvin ruokaa. Vois käydä Teppo kattoo, jos menee PvP:lle. En mä nyt uskalla vielä, kun tulko ei meillä vielä rautaa tarpeeksi. Mä löysin ihan saatana iso luolassa, täällä on vittuna rautaa. Mä oon paljon soppaa. Mä käyn nopea tuolla PvP:llä. Häkkääksä? Kukainahan voi mennä sillä random teleportilla pois. Neee, Maano on kunnon nyyppä. Minilaki V2. Mä laistin kuvattu nää kaikki videot putkeen. Et
yhtään, koska Teppo varmaan saa heti bännit. Niin saakin heti, kun mä julkistan yhden videon, mä saan bännit. Mä kuvaan nyt tätä videota putkeessa, mä aina julkistelen niitä, niin sitten enää paljon uudet bännit haittaa. Bännit tulee. Tulee joku bannhammeria. Onneks mulla lisää akkonteja? Räjähtääkö nää? Mitkä nää? Ai creeperit. Ei ne on. Täällä ei oo nyt mitään pelaajia vastaan, tota mitä taistellaan, niin taistellaan sit mobeja vastaan. Sinne meni creeperi. Taistellaan sitten näitä mobeja vastaan. Mä oon ootko sä keilmat arvoin. No se tappoi noin kaikki. Miten on mennyt jo 6 minuuttia, kun mä oon vaadutaan, niin mainannut täällä jotain rautaa tunneleissaan. Onks täällä ketään pelaajia paljon? Ei täällä nyt paljon onnellisessa porukkaa, sen takia täällä onkin nyt hyvä kato kuvata. Ei oo kato modeja Teppoa häärittymässä. Niin. Täällä. Mene joku Timo Fulli äkkiä kotiin. Ei nyt, mä muuten sain muut 2 poneja, niin mä saan kasvatettua. Manu lähti äkkiä karkuun. Nyt lähti. Otetaan tosta vähän kuule. Aeronit mukana. Kuule. Tehdään tässä hienon polun. Armida kuule. No. Täällä on kuule kivalla kuule. Maano, liksu, mitä vittua. Oho, meillä nyt mulla on tarpeeksi rautaa, niin mä menen laittamaan sulamaan. Mulla on tarpeeksi kuoliakin. Onks meillä kravelli? Itse asiassa sitä mä en tiedä. Maano häkkää CSGOssa. Mä kaukeen, tässä on kravelli. Täällä ei koskaan näe mitään. Liksu, mitä vittua. No ei tää kauan kestä, kun mä hakkaan muutaman kravelli. Perkele, kuulit loppu. Mä oon aina kiroilemassa, hirveä otus. Mä oon ilkeä. Mitä helvettiä sä tähän teit? Ei tähän tarvii. Ai niin, jos teet tähän lähti kulkureen, niin ei sittenkään mitään. Ah, mikä pierua. Mä luulet, sä olet tämmösen sen vettä. Kuuliks sä äsken tuon mun pierun? Joo. Paukku pääs, hihihihihihihi. Maano, mikä elkutti toi on? Älä nyt siihen kakkaa laita, pelle! Ei siihen tarvii! Ei vittu, sä oot viisas ihminen. Mulla nyt pitäis sitten kun ampu päähän. Tää meillä nyt olla hieno. Toi farma nyt tavallaan vaan koriste, kun emme tarvita sitä. Ei tarvitakaan. Saa manukkaasta. No niin, et uskaltanut sanoa sitä sanaa, kun mä oon vielä niin pikkupoika. Miten se menee paskempaa? Niin just niin. No niin, Maano kiroili. Tee video. Maano alkoi kiroilee videoissa. Maano. No. Maano. Aluks tätä videokon? No. Ate video tulossa. Yes, sillä saa vaan ilmaisia tilaajia. Niin miksi olet vaan niin slikeä kannan haluaisit, että mä teen sitä ate videoa ja sit sä aina haluat itkemään. No nyt meillä on vähän hienompi pänkki. Hänkkimää. Täältä saa loputtomasti vaan ruokaa. Klikkaa täällä siellä kulholla tota lehmää, niin ruoan. Ja rupaa, mitä me kuule tehdään tota, niin Ravelilla. Älä sinne sen lehmän lähde killaura päällä. Ei ole killaura. Ollaanko me nyt? Oo, meillä on aika paljon resuja. Laitan nää tänään sen resut sestiin vaikka tähän näin. Tää vitu resuja. Resursseja. Tää vitu resursseja. Tää maan on Jonne MC kieltä. Teppo. Mua jostakin väsyttää. Niin muakin väsyttää. Väsyttää. No kun mä oon tän jaksossa. Ei oo oma syy. Väsyttää. Ei oo vituttaa. Ei oo oma syy. Kiveksiin. Vaiheessa puristaviin.
Tuolla tuli rauta, tuolla tuli kato rauta, tuolla tuli kato rauta. No niin, mä sain taas kato 10 rautaa lopun, ja sitä kato lisää. Maanu häkkää. Maanu. Niin. Nyt ne häkit pois. Eikö se olekin hieno polku tässä? No saakeli hienoa. Koristelen tähän tätä meidän. Tee paljon nyt ruka. Miksi omaan on väsyttää noin paljon? En mä tiedä. Miksi mä otin jonkun ihme kuvan äsken? Maanu häkkää osa vitonen. Tää kyllä käsittelee noita videoita tubessa ihan helvetin kauan. Niin käsitteleekin, jos niitä rentää, mutta ei sillä ole mitään väliä, kun sä voit vaikka sulkea koneen, niin se käsittelee sitä sillä aikaa. Se on paljon parempi, että rentää, koska siinä sun, sä ei voi tehdä mitään, kun kone ei jaksa tehdä mitään. Mitä? Kone ei jaksa tehdä mitään, jos rentää. Niin, eli onko se parempi, kuin ei rentää? On. Siinä menee paljon niin, mä esiin pystyisin kuvan 2 videoa päivässä. Koska nyt kun mun menee niinku, vaikka 30 minuuttia saa kuvaa video, sitten jos sitten mä laitan sen rendaukseen, siinä menee 1 tunti. Sitten mä upin, siinä menee se toiset 30 minaa. Sitten tulee 2 tuntia per video. Sitten mä upin sen. Siinä menee 30 min plus 30, se on tunti. Plus sitten se jonkun aikaa sitä käsittelee. Siinä menee vähän kauemmin. Kun se tekee sen YouTube itsessään, niin mun ei tarvii niinku huolehtia siitä. Niin. Mä aina yrittää päästä mahdollisimman helpolla. Mun mielestä tässä pääasia on kuvaa näitä videoja, eikä se, että aletaan säätämään. Koska mun kanava on jo sellainen, missä mä säädän noilla editoinnilla. Että se ei se periaatteessa editoimista, että lähdet siihen intro. Ei niin. Koska se on vähän taas sinänsä. Mä voidaan värjätä ne sängyn. Tässä tulee oikein hieno base. Mä teen tänne sängyn sulle ja jollekin. Meille molemmille. Maista sinä vittu. Mä en oo gay niinku sinä. Mä teettiin kuulee joku muu gay boy. Ei täällä oo puuta perkelee. Maano. Tossa. Mitä vittu? No niin, skämmeri. Olit skämminyt mun kaikki puut. Onko sä oikeesti ottanut mun kaikki puuttuna vitun chesteistä? Ja no, mulla on näitä pois. Jumalauta sun kanssa. Joku lähti chatti uijumaa. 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 Äistä. Tänne pitää tehdä tällainen. Noni häkkeri. Uijumaa. Uijumaa. Ei kato tälleen, että lähdetään raidaamaan. Kulee jotain, kun lähdetään vähän chestejä, jos pelata. Mä katsoin, että onko tällä häkkereitä. Ei muuten, mä menettiin yhden pänkin tähän lopuksi, RTP. No niin, heti alkoi löytyy näkyy chestejä. Tein näin vaan pänkkejä. Mä teen täältä tuolla. Tän videon, tän jakson jälkeen mä lähden nukkumaan. Ei. Kuvataan huomenna illalla lisää. Etkä julkista ne tätä huomenna vielä yhtäkään. Joo, en. Mulla on huomiselle Skywars-video. Käykää ihmeessä kattoon Tepon kanavalta tää video, niin näette mitä Teppo tekee. Joo, käykää ihmeessä kattoon Maanonkin kanavalta, niin näette miten Jonne semmosen vetä häkit päällä. Läppä oli. Maanu on kyllä hieno mies, vaikka se ei häkkääkään. Mikäkään laittaisi tää videon nimeksi? Haukotukset vai? Haukotukset 5.5. Eikö vois kyllä laittaa se Maano pummi osa vitonen. Joo, Maano, joo, nyt sellainen on hyvä. Maano pummi osa vitonen. Mistä aina se tulee se osa vitonen sitten?
Mä en tiedä. Tepon sanoja osa vitonen. Pitähän tän Pasen nyt vähän hienoa. Joo. No, ei tää kyllä kovin hienoa, tästä tuli ihan kauheeta. Joo. Jos... Se on hirveemmän näköinen se meidän pänkki. Mä en löydä mistä tätä pänkkejä. Jos... Noni, paskas hervu. Mä ottaa aika isot nää koordinaatit. Alaa venyttelee, sori kun tää... Blää, suka blääät. Olisin tän jälkeen mennä kuvaan jonkun hyödyllisen videon. Esim. Jonkun tutoriaalivideon. Hyödyllisiä. Ei sinä siis hyödyllisiä videoita enää periaatteessa, ei kukaan näistä hyödy mitään. Kun... Joo, nämä on kuvattu 15 minuuttia, eli tämä video tässä näin muistakaa, että jos haluatte, ja se olisi ensimmäinen, niin moro, samoin. Makkaa.